onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä? Saatana! Osaaks tää mitään tehdä jo? Mitä tää tulee tää promosa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, me ei vittu jo. Mene säkin kotiis. Haista vittu! Lennätti. Vitun mulkku. Heitä ihtes mäkkeä, saatanan nulikka. Painu helvettiin. Haista vittu! Mitä helvettiä? Perkele! Voi vittujen kevää!